Tällä videolla käsitellään yleisiä maaperän näytteenottoon liittyviä asioita sekä maaperän analysoimiseen soveltuvia kenttämittareita. Maaperän pilaantuneisuutta tulee selvittää esimerkiksi silloin, kun alueella on tulossa uutta toimintaa, kuten rakentamista. Myös onnettomuustilanteiden jälkeen maaperätutkimuksia voidaan joutua tekemään nopeallakin aikataululla haitallisten aineiden kartoittamiseksi ja niiden leviämisen estämiseksi. Maaperän pilaantuneisuutta tutkittaessa on tärkeää selvittää, mitä haitallisia aineita maaperä sisältää ja millaiset ovat niiden ympäristöpitoisuudet. Jos maaperä todetaan pilaantuneeksi, voidaan tarvittavat kunnostustoimenpiteet aloittaa. Maalajilla on valtava merkitys siihen, miten vesi ja haitalliset aineet käyttäytyvät maaperässä. Esimerkiksi hiekkamaat eivät pidätä vettä, jolloin myös haitalliset aineet pääsevät kulkeutumaan helposti maaperässä. Sen sijaan raekooltaan huomattavasti pienemmät savimaat pidättävät vettä ja haitallisia aineita hyvin. Pohjavesiesiintymillä on myös erittäin suuri vaikutus aineiden kulkeutumiseen. Aina onkin tarkasteltava, onko tutkittavalla alueella pohjavesimuodostumia. Erilaisten yhdisteiden ominaisuudet vaikuttavat myös niiden kulkeutumiseen. Näitä ominaisuuksia ovat esimerkiksi haihtuvuus, vesi- ja rasvaliukoisuus, sorptio ja aineiden hajoaminen ympäristössä. Näytteenottoa ja soveltuvia menetelmiä suunniteltaessa tulee arvioida, minne tutkittava haitallinen aine on todennäköisemmin kulkeutunut. Tämän tiedon myötä voidaan lähteä miettimään, mikä on paras keino päästä tutkimaan haitallisten aineiden pitoisuuksia, sekä myös esimerkiksi, miltä syvyydeltä näytteitä tulisi ottaa. Myös työturvallisuuden takia aineiden toksisuudesta ja mahdollista sijainnista tulee olla tietoinen jo suunnitteluvaiheessa. Suojavarusteet tulee aina valita tilanteeseen soveltuviksi. Joissakin tapauksissa myös esimerkiksi kaasuilmaisimet ovat oleellisia ja voivat pelastaa ihmishenkiä varoittamalla ilmassa olevista haitallisista kaasuista. Maaperänäytteenottoon on aina myös oltava maanomistajan lupa sekä muut mahdollisesti tarvittavat luvat. Maaperänäytteenotossa näytepisteiden sijainnilla ja lukumäärällä on oleellinen merkitys tulosten edustavuuteen. Haitta-aineet eivät yleensä jakaudu tasaisesti maaperässä ja näytteenotossa voidaan joutua kerralla tarkastelemaan suuriakin pinta-aloja. Tarvittavien näytteenottopisteiden määrään vaikuttavat monet asiat, kuten tutkimusten tarkoitus, tuloksessa hyväksytty epävarmuus ja tutkimukseen käytettävissä olevat resurssit. Tärkeää on myös päättää, halutaanko kohteesta piste- vai kokoomanäytteitä. Maaperän heterogeenisyyden takia kokoomanäytteet ovat yleensä pistenäytteitä parempia kuvaamaan pilaantuneisuutta. Kokoomanäytteenotossa halutulta alueelta kasataan useita, jopa 10 osanäytteitä, jotka yhdistetään yhdeksi analysoitavaksi näytteeksi. Riittävää näytepistemäärää, niiden sijaintia sekä näytemäärää tulee myös arvioida aina kohdekohtaisesti. Näyteotanta voi olla esimerkiksi satunnaista, systemaattista tai aikaisempaan saastumistietoon perustuvaa. Tapauskohtaisesti tuleekin aina miettiä, mitä lähestymistapaa ja mallia kannattaa käyttää. Tavoitteena on tuottaa tutkittavasta alueesta edustavaa ja riittävän kattavaa tietoa. Maaperänäytteenottoa varten on olemassa useita erilaisia menetelmiä, joiden soveltuvuutta pitää aina tarkastella maaperän ja haitallisten aineiden ominaisuuksien mukaan. Tyypillisimpiä näytteenottomenetelmiä ovat esimerkiksi avaamalla maata, eli tekemällä koekuoppia, kairaamalla joko koneellisesti tai käsin, ottamalla näytettä maa-aineskasasta tai aumoista tai kaivamalla suoraan pintamaasta. Näytteitä ottaessa työvälineiden soveltuvuutta näytteenottoon tulee myös aina arvioida. Esimerkiksi metallipitoisuuksia tutkittaessa metalliset työvälineet tulisi korvata muovista tai lasista valmistetulla välineillä kontaminaation estämiseksi. Käytännössä kaivamista saattaa kuitenkin olla vaikea tehdä muilla kuin metallisilla välineillä, jolloin niiden mahdollinen vaikutus tuloksiin tulee huomioida. Näyteastioiden soveltuvuutta tulee myös arvioida. Kaikki astiat eivät sovellu kaikille näytteille. Tyypillisiä näyteastioita maaperänäytteille ovat lasiastiat, kaasutiiviit muovipussit tai esimerkiksi teflonilla päällystetyt astiat. Myös kaikkien näytteiden kanssa kosketuksessa olevien muiden välineiden, kuten seulojen, tulee olla puhtaita kontaminaation estämiseksi. Mikä ikinä onkaan menetelmä, jolla maanäytteitä otetaan, on näytteenotto dokumentoitava pöytäkirjaan sekä näytteet kuljetettava suojattuna valoilta sekä lämpötilavaihteluilta laboratorion analysoitavaksi. Joissakin tapauksissa näytteitä tulee myös kestävöidä, jotta tutkittavien aineiden pitoisuudet eivät pääse muuttumaan. Näytteiden tulee säilyä muuttumattomina analyyseihin saakka. Näytteenottojärjestys tulee myös tehdä niin, että näytteenotto aloitetaan puhtaammasta kohdasta, josta edetään likaisempiin, eli pienimmistä pitoisuuksista suurempiin. Tällä ehkäistään kontaminaatiota näytepisteiden välillä. Myös tutkittavien aineiden ominaisuuksia tulee tarkastella työskentelyjärjestystä miettiessä. Esimerkiksi haihtuvat yhdisteet tulisi aina näytteen ottaa ja kestävöidä ensimmäisenä, koska ne haihtuvat nopeasti ilmaan. Joissakin tapauksissa määrityksiä on myös hyvä tehdä suoraan kentällä. Kenttämittareilla ja analysaattoreilla maanäytteitä voidaan myös analysoida suoraan kohteessa.
Joillakin mittareilla saadaan esille vain yleisiä, suuntaan antavia keskiarvotuloksia, kun taas toiset antavat tarkempia ainekohtaisia tuloksia. Mittareiden soveltuvuutta tutkittavaan kohteeseen tulee aina tarkastella tapaus- ja tavoitekohtaisesti. Kenttämittausten tuloksia on myös varmennettava laboratoriossa tehtävillä analyyseillä sekä mittareita tulee huoltaa ja kalibroida riittävän usein. Tässä videossa seuraavaksi esitellään muutamia maaperän tutkimiseen soveltuvia kenttämittareita. PID eli fotoionisaatiodetektori on haihtuvien ionisoituvien yhdisteiden summapitoisuuksiin soveltuva kenttämittari. Laite imee tutkittavaa ilmaa ionisaatiokammioon, jossa UV-valon avulla orgaanisista yhdisteistä syntyy positiivisia ioneja. Laite pystyy tunnistamaan ionisaatiossa vapautuvan energian määrän ja ilmoittaa sen pitoisuutena ilmassa. Mittari kalibroidaan 2 pisteeseen, joista ensimmäinen on nollapitoisuus eli ympäröivä ilma sekä toinen tunnettu pitoisuus laitteen tunnistamaa kaasua. Ennen käyttöä laite nollataan ympäröivään ilmaan tai erityisen hiilisuodattimen läpi. Mittauksia voidaan tehdä suoraan maaperästä tai esimerkiksi kaasutiivistä pussista, jossa on sisällä maanäytettä. Maanäytteen huokosista kaasut siirtyvät pussiin, josta ne voidaan mitata mittarilla. Mittauksiin vaikuttaa erityisesti lämpötila, maa-aineksen tiiveys, kosteus sekä aika, jona maanäyte on ollut tekemisissä ilman kanssa. On myös tärkeää huomioida, että tulokset ovat kaikkien maaperästä haihtuvien ionisoituvien kaasujen summapitoisuuksia. Jos tiedetään, mitä haihtuvaa yhdistettä näyte sisältää, voidaan laitteesta valita sille soveltuva vastekerroin, jolloin laitteen antamien tulosten luotettavuus paranee. Geotek GA5000 on kannettava kaasuanalysaattori, jota voidaan soveltaa esimerkiksi kaatopaikka- ja biokaasujen mittauksiin. Laitteen avulla saadaan havainnoitua metaania, hiilidioksidia, happea, hiilimonoksidia, rikkivetyjä, ammoniakkia sekä vedyn määrää. Mittaria voidaan käyttää yhdessä erillisen näytteenottimen kanssa, joka työnnetään sisälle esimerkiksi kompostikasaan. Mitattaessa laite imee näytepisteestä kaasuja, joiden pitoisuudet tulevat esille näytölle reaaliaikaisesti. Mittaustulokset voi tallentaa laitteen muistiin ja siirtää myöhemmin tietokoneelle tarkempaa tarkastelua varten. Petroflag on turbidimetrinen kenttäanalysaattori, jolla voidaan tarkastella maaperänäytteiden kokonaisöljy-hiilivetypitoisuuksia. Menetelmää voidaan hyödyntää esimerkiksi pilaantuneiden maa-alueiden tutkimus- ja kunnostushankkeissa, öljyvahinkojen torjuntatilanteissa sekä öljyisten maiden vastaanottopaikoissa. Öljyhiilivedyt uutetaan 10 gramman maanäytteestä metanolipohjaisella liuotinnesteellä, jonka jälkeen neste suodatetaan kehitinesteeseen. Näytteen sisältämät hiilivedyt aiheuttavat liuoksessa kemiallisen reaktion myötä liuoksen samentumisen, jonka määrä voidaan mitata. Laite antaa mittaustuloksen näytteen kokonaishiilivetypitoisuutena, joten se ei määritä pelkästään öljyhiilivetyjä. Tulokset siis sisältävät myös maanäytteen luontaisen hiilen pitoisuuden. Menetelmä toimii erityisen hyvin mineraalimaille, sillä maaperän luontainen hiili on suuri virhelähde tuloksissa. Menetelmä sopii yleisesti käytössä oleville öljyhiilivedyille, kuten polttoaineille, moottoriöljyille, voiteluaineille sekä kerosiinille. Näille aineille voidaan asettaa analysaattoriin oma vastekerroin, jolla tuloksien tarkkuutta saadaan parannettua. Röntgenfluoresenssi eli XRF on ainetta tuhoamaton analyyttinen tekniikka, jota voidaan käyttää materiaalien, kuten maaperänäytteiden kemiallisten koostumuksen tai metallipitoisuuksien määrittämiseen. Mitä raskaampi alkuaine on, sitä luotettavampia tuloksia laite antaa. Laite soveltuukin hyvin raskasmetallianalytiikkaan. Koska laite lähettää röntgensäteilyä, tulee käyttäjän olla koulutettu ja pätevä laitteen käyttöön. Myös lyijysuojan käyttäminen mittausten aikana on erityisen tärkeää. Röntgensäteily myös lävistää mittausalustan, joten mittaajien jalat eivät saa olla näytteen alapuolella, esimerkiksi pöydän alla. Kosteus, orgaaninen hiili ja näytteen heterogeenisyys vaikuttavat tulosten luotettavuuteen. Luotettavuutta voidaan parantaa esikäsittelemällä näytteitä. Esikäsittelyssä näytteessä ensiksi poistetaan seulomalla suuret kappaleet, kuten kivet tai esimerkiksi luorit, jonka jälkeen näyte voidaan homogenisoida sekä kuivata kosteuden poistamiseksi. Kentällä kuivausta ei yleisesti tehdä, jolloin mittausvirhe tuloksissa on suurempi. Itse analyysi voidaan suorittaa näytepussin läpi. Laite lähettää näytteeseen röntgensäteilyä ja tunnistaa siitä emittoituvan fluoresenssisäteilyn. Tämä fluoresenssisäteily on jokaiselle alkuaineelle ominaista, jolloin laite pystyy tunnistamaan, mitä alkuainetta näytteessä on ja missä pitoisuuksissa. Tulosten luotettavuuden varmistamiseksi samasta näytteestä on hyvä tehdä useita rinnakkaismittauksia ja lopullisena tuloksena ilmoittaa näiden rinnakkaismittausten keskiarvo. Maaperän pilaantuneisuuden tutkimiseen on siis olemassa useita erilaisia keinoja ja menetelmiä.
Koska näytteenottokohteiden ominaisuudet sekä tutkimusten tavoitteet vaihtelevat suuresti, tulee soveltuvia keinoja aina arvioida tapauskohtaisesti. Mikä ikinä onkaan käytettävä menetelmä, on tärkeää, että saadut tulokset ovat laadukkaita ja tavoitteiden mukaisia ja että niistä pystytään tekemään tarvittavat johtopäätökset maaperän tilan arvioimiseksi.